Riipisen kuivalihaa kuusamosta. Riipisen.fi. Juuri kun me oltiin selvitty lumiinfernosta ja käristyskupolista, Herra käänsi katsensa pois ja koetteli meitä Ernesto hurrikaanin jäänteillä, jotka jatkuvat vielä tätä nauhoitettaessa. No, aika veteraaneihän tässä ollaan. Ollaan selvitty monesta paikasta. Joku voisi katsoa tätä niin, että lasi on nyt puoliksi täynnä, pöytä on putsattu. Voimme aloittaa taas uudestaan freshisti. Hän on Arto Koskelon, mä Jussi Heikelä ja tämä tässä on 23 minuuttia. Hei suli, veis sulle. Mä oon että tämä on niin kuin kesä, mikä meillä on tässä. Tämä on aika lämmintä vuoden aikaa nähden. Ja sitten mä heti rupesin ajattelemaan, että onkohan se enää sopiva sana – Onko Ernesto-hurrikaani maalittamista Ernestolle itselleen? Pitäisikö no intiaanin sana korvata jollain poliittisesti korrektimalla? Al alkuperäisväestö, Yhdysvaltojen alkuperäisväestö, kesä. Ää, sen väestön kesä, joita Kolumbus luuli, lähtee, luuli, lähtene, luuli löytäneensä. Sen demografian, jonka vastustuskyky isorokolle – oli kovin heikko kesä. Ei, toi, ei niinku toimi. Joka Kainu oli, jos äh, tuotiin vilttejä, ensin räittiin niihin ja sitten annettiin ne lahjaksi. Se oli aika kantoa. epäkohtelias temppu. Mutta tuota, ehkä minä nyt tuossa vanhassa sanassa. Mm -hmm. telegram sovelluksen luonut venäläinen miljardööri Pavel Durov pidätettiin Ranskassa syytettynä monenmoisista rikoksista tämän Telegramin osalta. Tämä on melko kiinnostava vyyhti, johon liittyvät sananvapaus ja Euroopan unionin laki, mutta myös venäläisten salainen sotilasviestintä, joka saattaa kiinnostaa myös ranskalaisia. Se, mistä agenttileffa kamaa kyllä on. Ja hyvä niin. Hei muuten, nyt kun sä et kuitenkaan tilannut meidän kanavaa, niin ihan tällainen villi tilaa kanava. Kandee tilaa. Välillä tulee sellaisia viestejä, että YouTube ei arvo etusivulle tätä meidän sisältöä. Mm -hmm. Johtuen siitä, että me joskus jutellaan sellaisista asioista, mitkä sitten ilmeisesti on joidenkin mielestä vähän sellaisia aiheita, että, että olisi parempi pistää niin kuin kansi päälle. Mutta jos tilat tämän kanavan, niin todennäköisyys, että sulle tarjotaan tätä sisältöä, sikäli kun tätä tulee uutta jaksoa kuusi päivää viikossa, niin altistut sille. Saanko kokeilla vielä toisenlaista viestintää tähän näin. Tuossa covidiaikaa aikaa olisi sanottu, että oletko joku kulkutalti myönteinen? jos et tilaa kanavaa. Näkisin, että meidän ohjelma ja koko maailma saattaa tuhoutua, ellei tilaa kanavaa, koska silloin algoritmi poimii aivan vääriä sisältöjä tarjottavaksi kaikille niille, jotka pelaavat tähän yhteiseen pussiin, eli tilaavat kanavan. No näin se on. Ja liberalismi asialla ollaan. Siihen nyt liittyy tämmöinen kohtuullisen Vapaa keskustelu. Mutta... Olemme liberaaleja niin pitkälle, kunnes tulee tilanne, missä pakotamme teidät tilaamaan kanavan. Niin, nimenomaan. Mm. Jos meillä siihen on vain välineet, niin sen kyllä teemme. Aivan. Mutta ennen kuin mennään tähän tämän viikon miljardöörikeissiin, niin ehkä jotain muuta alkuun. No, kuka sinulle tulee mieleen, jos mietitään tällaista kaikkien aikojen äh, Fat ja jo ei, mutta oikealla jäljellä sanoisin. Äh, nythän kaikki me muistamme äh, presidentti John F. siitä, että hän oli paitsi vaikutusvaltainen mikroaggressioiden tekijä myös – Fat shame. On. Onko tämä totta? No on, tämä on, on, hyvä uutinen. Tuota. Onko sulla jotain matskua, missä on, on, JFK kertoo? Otetaan Johnin tai Jackin suulla itsellään. Kas näin. There's nothing I think more unfortunate Than to have a soft, chubby, fat-looking children. I hope that all of you will join, and everybody in the United States, to make sure that our children participate fully in a vigorous and adventurous life, which is possible for them in this very rich country of ours. Ja, sitten tää jatkuu tästä eteenpäin uutispätkillä, missä näytetään, miten nuoriso juoksi aikanaan 60-luvulla ja 50-luvulla ja näin. Oliko tämä ihan legit juttu tämä? Tämä ilmeisesti ei ole te tekemään, tekemään, vaan puheen parsi oli silloin noihin aikoihin, kun oli mustasankaset, rillien yläosat, niin erilainen. Joo, tuo aika ei ollut problemaattista puhua tolleensa. Se oli mustavalkoaikaa se. Mä luulen, että jos JFK ei olisi elänyt vähän pidempään, niin hänellekin olisi alkanut kertyä vähän tuonne leuon semmoista pehmeyttä, mutta – hän kuoli nuorena. No, hän kuoli nuorena väitetysti tämän niin, tämän väitetysti. Tämän, no väitetysti, väitetysti tämän äh, aikansa niinkuin, äh, voke, vo, vokemiehen äh, tota luoteen kirjasto ikkunasta. No, Tää äh, nyt revisionistinen tulkinta no, Mutta häntä syytettiin siitä että hän oli tällainen vähintäänkin kommunisti tämä tämä Harvey Oswald joka Social väit... Justice mies. Niin, mutta tietysti sitten löytyy no iso liuta asioita joihin ei nyt mennä tässä, mutta mm. todistaa sen, että tämä fat shaming tuli tiensä päähän ihan syystäkin. Mutta tämä on hirvetä ylipäätään perata historiaa näillä 2020-luvun käsitteillä, kun se käy ilmeiseksi, että, että sille ei tehdä oikeutta historialle. <totun> se ei oikein lisää meidän ymmärrystä siitä, mikä oli ennen. Tämä oli hyvä lähtö, tämä fat shaming. Me päädyttiin sitten social justiceen ja kaikkeen muuhunkin. Niin, eikös se Napoleon jossain sitä tokassu, että tämä historia on ainoastaan tämmöinen niin yhdessä sovittu versio siitä, mitä muka tapahtui. Niin, Tässä Tässä nyt heitän vaan, vaan oman korteni kekoon. Näinkin se voi nähdä nimittäin. Jengihän puhuu kaiken maailman asioista, niin kuin Jimmy Hoffat ja CIA. Ja ja mafia ylipäänsä ja muuta, ja mä sanon, että seurataan jälkiä, ne johtaa syltytehtaalle paljon lyhyemmin kuin arvaattekaan. Se on just näin, ja lisää tällaista vanhaa matskua, tämä on herkullista, herkullista huomata, kuinka maailma on muuttunut, ja hyvä niin ehkäpä. Mm -hmm. Tosin onks Paksu, se hy paksuposkiset, pehmeät, lapsukaiset, niin. siis juoksentelevat ihrapallot. Niin, tota, en juokse. Ai niin, totta. Niin, vaikea kuvitella, että Suomen presidentti... Vaikkakin hän olisi kyllä kohtuullisen todennäköinen ottamaan kantaa näihin asioihin. Itse vähän semmoinen rasvaprosentti, miinus yksi. Mä luulen, että hän, ei halua, hän haluaa karsia kilpailua ja syöttää jengille mieluummin vähän. <laughs> tai muuta kuin itse syö. Että pysyy niin näköisenä verrattuna muihin. Mennäänkö sitten miljardööri Pavel Duroville? <laughs> kyllä se käy. Nyt niin, tämä jätkä, joka näyttää – internetin Michael J. Foxilta, eli, eli ikuisesti nuorelta. Onko tämä kuva? Mulla oli yksi vanha kuva hänestä, jossain, jossain sulle esittää. Odotas, mä kaivan sen tähän nyt, kun tässä tota, no jo tässä itse asiassa Hesarin jutussa se kuva onkin. Aa. Ää, toki kuva on kahdeksan vuotta vanha, mutta hän on silti vasta 39. Juu, hän on ehtinyt saamaan paljon aikaan elämässään voidaan kohta listata, että kuinka monen maan kansalaisuuden hän on saanut plakkarinsa, koska se on kyllä aika kadehdittava lista. Mutta hän on myös tahkonnut rahaa eri arvioiden mukaan 10-15 miljardia tällä sovelluksella, jotta tuntuu käyttämään puoli maailmaa, ehkä vähän liioitellen, taitaa olla WhatsAppin jälkeen kakkossovellus ja kuule puhutaan sadoista miljoonista, ei ihan miljardista käyttää sitä vielä, mutta se on iso. Telegram on sovelluksen nimi, joka on Pavelin plus Pavelin aikaan aikaansaannoksia. Ja kaksikko, tai ainakin Pavel teki sitä ennen myös tämän äh, Venäjän, äh, mikä se oli, ja kontakt eli V-Contact. v kontakte tuota, ennen kuin mennään tähän uusimpaan keissiin, niin v kontakte sen verran, että, että hän, hän pakotettiin myymään osuutensa siitä 2014. Tarinan mukaan Putinin läheiset liikemiehet tekivät hänelle tarjouksen, josta ei voi kieltäytyä, Ihan sitten ee, pisti nimen paperia pakenimaasta. Eli tämmöinen historia hänellä on, mutta, mutta tota, tämä voi liittyä keskustelun loppuosaan. Ehkä me aletaan purkamaan ihan, ee, ihan näistä perusteista, että mitä mitä tapahtui. Okei, äh, Sanko heittää sulle pienen mausteen liittyen tähän. Hän lauantai-iltana Pariisissa, äh, hänet äh, pidätettiin äh, Le Bourgéen lentokentällä. Mikä? joka ei ole mikään köyhien lentokenttä, vaan äh, sehän on näitä lentokenttiä, missä äh, lähinnä yksityiskoneet rokkaavat. Niin, se on siinä Charles de Gaullein kentän lähistöllä. Ei siinä ole vissiin vartin matka, mutta äh, mikään Finnairin reittilentokone ei sinne taida laskeutua. Äh, tämä ei ole ensimmäinen kerta, kun Le Bourgien lentokentällä tapahtuu. Äh, niin kolme knoppia historiasta nopeasti. Esimerk ensimmäisenä Charles Limberi mies, joka lensi Atlantin yli ensimmäisenä onnistuneesti. Oh. Niin jääpä laskeutui kyseiselle lentokentälle. Yksityiskoneella muuten. Eh, no Spirit of Saint Louis oli se kone, <laughs> niin kai se oli yksityinen jossain määrin sitten. Eh, en tiedä omistussuhdetta koneessa. Okei, okay, eh, se oli yksi. Ja sitten Howard Hughes, eli tämä, jota Leonardo DiCaprio kiesitti siinä lentäjä-leffassa. Eh, Joo, tämä eksentrinen miljardööri. Uh, aviator. Niin, hän hän laskeutui. Ehkä miljonääri siihen aikaan. En tiedä, miten inflaatio nyt on Niin se on. Muuttanut se on käsitystämme rikkaudesta. Mutta hän on siis laskeutunut kaustanpäästä. Hän on vetässä kuule siitä vähän samoilla sorkansioilla kuin, kuin Charleskin. Ja, ja sitten vielä tutkapari. Adolf Hitler, Albert Speer, niin aloitti tämän Pariisin turneen Le Bourgetta. Eli jos muistat, kun heillä oli vähän näitä, käytiin Eiffel tornia katsomassa ja muuta. Niin no, mä olin kovin nuori silloin, että ei, ei ole ihan niin kuin elävää muistikuvaa tosta, mutta… Jo, se oli sitä mustavaa aikaa edelleen taas. Tunne tapaukset. Siellä on tällaista historiaa, että ehkä, ehkä siellä on sitten tota hyvää tai huonoa karmaa, mutta… Niin on, mutta nyt viime lauantaina tapahtui jälleen yksi luku, Le Bourgien. Pavel Durov, joka historiassa. siis asuu siellä Dubaissa, hänellä on kansalaisuus sitten. Hänellä on Ranskan kansalaisuus lisäksi. Ja sitten oli tämä erikoinen Karibianmeren saari. Saint Kitts ja Nevis. Ja hänellä on senkin kansalaisuus. <laughs> niin. ja hänellä on siis ö, kertauksena Venäjä, ö, Ranska, Emiraatit ja Saint Kitts ja Nevis. Ja oikeastaan ainoa, mistä olen oikeasti katelin, on tämä Saint Kitts ja Nevis. No joo, se on kyllä sellainen harvinainen passi. Ja siis tämä Venäjän kansalaisuus on semmoinen keissi, mistä ei varsinaisesti tiedetä, että onko hänellä se, mutta mun ymmärryksen mukaan Venäjän kansalaisuudesta ei oikeastaan voi luopua. Venäjä ei myönnä sellaista tota, tilannetta, missä siitä pystyisi pääsemään eroon. Niin kyllä nyt voidaan olettaa, että hänellä se Venäjän kansalaisuuskin on plakkarissa, vaikka joutui lähtemään, tuli hänen alta tätä silloin kymmenen vuotta sitten. Joo, ja silloin kun puhuttiin näistä Suomen kaksoiskansalaisuuksista, niin kävi ilmi, että tosiaan tätä ää, ei voi palauttaa – kirjastokorttimaallisesti tätä Venäjän kansalaisuutta äh, niin paljon kuin joku haluaisi sitä eroa. Mutta äh, jos ihan tässä nyt, me ollaan puhuttu tästä jätkästä, osa ei varmaan ikinä kuulukaan ja äh, kertaa sen verran, että tosiaan Ranskan viranomaiset otti hänet äh, talteen, pidätti hänet ja äh, häntä epäillään nyt sitten erinäköisistä rikoksista. Häntä uhkaa jopa 20 vuoden vankeus. Äh, Asiat, mistä häntä syytetään, ovat seuraavat. Huumeet, järjestäytynyt rikollisuus, petokset, kyberkiusaaminen, terrorismin promoaminen ja laiton pornografia. Ja siis näkökulma on se, että kun hän ei ole estänyt Telegramissa ranskalaista mielestä tarpeeksi tällaisen matskun leviämistä, niin sitten hän on, on syyllinen siihen, mikä kuulostaa äkkiseltään vähän erikoiselta, kun jos me ajatellaan, että joku lähettää postissa jonkun kirjeen, johon se kirjoittelee rivouksia, niin eihän posti sitä kirjettä avaa ja katso, että mitä siinä on kirjoitettu, että onko se laillista puhetta vai ei, vaan postin kunnia-asia on se, että kirjeet ei avata. Niin siinä mielessä tämä, tämä näkökulma on vähän niin kuin väkinäisen kuulonen. Niin. Yhdysvalloissa sen NSA avaa kaikki viestit ja tarkistaa, että sisältö on vaaditun mukainen. Todellakin. Ettei kukaan vaan mitään ikinä. No niin, no Paveli itse on profiloitunut tällaisena sananvapauden puolesta puhujana. On parikin kertaa Venäjällä, hänellä on käynyt nämä kuumat, niin kuin vähän tuossa vihjasitkin, että Venäjällä on yritetty painostaa häntä siihen, että tätä pitäisi avata, tätä Telegramin mm -hmm. koodia. Ja hän on sitten itse Jatkuvasti levitellyt käsiä. Ja ollut tähän mennessä niin kuin näistä kansallisuuksistakin pystyy ehkä päättelemään ennen kaikkea Ranskaa. Hän on ollut vähän tällainen niin kuin lännen puolella oleva maanpaassa oleva venäläinen nero. Niin, hän on antanut itsestään kuvan, että hän on semmoinen kapinallinen, joka haluaa tuhota kuoleman tähden, mutta onko se koko totuus on nyt se kysymys, mitä maailmalla kysytään liittyen tähän tapaukseen. Nimittäin yllättävää kyllä. Eh, Telegramista on tullut merkittävä kanava Venäjän sotilasverkostoille mukaan lukien taistelukentällä, kertoo ranskalainen Le Monde sanomalehti. Eli ilmeisesti tilanne on sellainen, että Telegramia, joka on vähän niin kuin WhatsAppiin rinnastettava sovellus, mutta vissiin vähän huonommin suojattu tai sen suojauksesta ei oikeastaan tiedetä niin tarkkaan, niin on ollut kovassakin käytössä siellä, missä murkulat viheltää ja pommit paukkuu. Mä siinä että tämä telegram on todella hyvin suojattu, mutta nyt Helsingin sanomien juttu kertoo, että näin ei välttämättä ole. No, nyt kuitenkin niin sotatantereilla voisin kuvitella, että valitaan aika nopeasti se pienimäri ESAN tie, että millä se informaatio nyt sitten vaan A kulkee nopeasti, tehokkaasti kaikille, ja B, ja sitten hyvä olisi se, että Mainittu NSA ei lue kaikkia viestejä suoraan. <laughs> <laughs> että jos WhatsAppiin laitat, että okei, okay, tässä tuli komento teille, arvotykistä, niin y näin, näin. Y y y y ymmärrät, että se ei ole ehkä paras juttu. Ko, tiedätkö, kun en ole teknologian asiantuntija en ole kovinkaan perehtynyt tähän aiheeseen, mutta kyllä vähän sellainen vaikutelma tulee, että jos sä lähetät Facebookin messengerillä, WhatsAppilla tai Telegramilla jotain sotilaskoordinaatteja, niin sä oot joko kujalla – tai sitten sulla on erityinen luottamus siihen, että ei juuri heidän Telegram-viestejään päädy vihollisen käsiin. Ja tämä on nyt sellainen asia, mistä voisi vähän spekuloida, koska on ollut sellainen käsitys, että Pavel Durvilla ja Kremlillä ei ole ollut mitkä läheiset välit. Mutta että sitten on tietenkin mahdollista, että Venäjän valtiolla olisi ollut joku tällainen takaportti siihen Telegramiin tai joku mahdollisuus varmistaa se, että se on heidän käytössään – Erityisen turvallinen, mutta sitten tota, se tietenkin viittaisi siihen, että jotain yhteistyötä on tehty miljardöörin ja, ja, ja Putinin porukan välillä. No, en tiedä liittyykö tämä tapaukseen, mutta yksi sellainen spekulaatiojuttu on tämä, kun hän sieltä lentokentältä hänet napattiin kiinni. Niin hän tulossa sieltä samasta paikasta, missä Putinkin oli ollut? No näin ne sanoi, että hän tuli Azerbaidsanista ja Putinhan oli siellä käymässä ja huhun mukaan hän olisi halunnut tavata Putinia siellä, mutta Putinilla ei ollut aikaa. Niin hän sitten lähti Ranskaan ja toisen huhun mukaan Putin olisi kovasti suuttunut siitä, että Durov antautui ranskalaisille. Ikään kuin se olisi joku petturuus, Kyseessä. Eli ikään kuin Duro voisi itse halunnut antautua läntisille tiedustelupalveluille. Nämä on pelkkää spekulaatiota, mutta joku siellä kusiaispesässä kyllä on reagoinut. Nimittäin Medvedev muun muassa on kommentoinut asiaa. Sergei Lavrovin mukaan, joka taitaa olla ulkoministeri edelleen, niin pidätys saattaa olla poliittisesti motivoitu – ja sitä voidaan hyödyntää keinona päästä käsiksi ihmisten henkilökohtaiseen dataan Telegramissa. Tätä meidän ei tule sallia – hän oli sanonut omalla Telegram-kanavalla. Mä en tiedä, onko Venäläiset tyypillisesti huolissaan kansalaisten yksityisestä datasta vai olisiko he huolissaan omasta viestinnästä? Mä olen lähinnä huolissaan Dimitri Medvedevin mielenterveydestä ollut jo pitkään. Jotenkin ihan mitä vaan se heppu sanoo, niin, mä en tiedä, onko mitä painoarvoa lopulta. Mutta kyllä, jännä juttu, tämä menee tässä vaiheessa aika agenttilefa hommaksi. Eli nyt niin vaihtoehdot ovat se, että hän on näennäisesti riitautunut aikanaan ja myöhemminkin – Venäjän hallinnon kanssa, ottanut hatkat, asunut eri puolin maailmaa. Ja näin ollen hän on myyrä ikään kuin täällä lännessä. Tai sitten hän on oikeasti tällainen Putinin hallintoa vastustava – sananvapaussaattaja, joka nyt sitten järjesti itsellensä operaation ja näin ollen pääsee auttamaan lentää. Ainakin sieltä Venäjän suunnalta on tosi vahvasti nostettu sitä viestiä, että on tämmöinen sananvapausrikos, mikä nyt olisi jatkoa tälle Euroopan unionin ajattelulle. Edward Snowden muun muassa tuli ulos viestillä ja hän asuu siellä venäläisten vieraana. En tiedä, onko hänellä poistumislupaa, mutta siellä häntä pidetään, niin hän, hän tuli ulos, niin sitten tietenkin voisi ajatella, että tämä on nyt se näkökulma, mitä Kremlikin haluaa edistää. Mutta tota, kyllä tässä vähän tulee mieleen niin kuin Ranskan näkökulmasta nyt vähän huonot jutut. Muistatko Hadorkovski, jonka Putin laittoi vankilaan sen takia, että halusi se jukos öljyyhtiön pilkkoa? Ja... Ja siitä oli aina ne samat lehtikuvat tai ne videot, missä hän mietteliään näköisenä katsoi kaukaosu, kaukaisuuteen, joka nyt oli lähinnä se sellin oma seinä, mutta, mutta sie siellä hän oli. Tähän oli siellä oikeussalissakin sellissä, mutta se on ihan <coughs> venäläinen piirre. Mutta menemme nyt sen tapauksen yksityiskohtiin, niin siinä oli perimiltään kyse siitä, että valtio hyökkäsi miljardöörin kimppuun ja, ja, näytti närhemunat, eikä niin piitanut lain eikä oikeastaan hengestäkään, siis lainhengestä. E, niin kyllä tämä vähän vaikuttaa siltä, että tuota, nämä Ranskan kehittämät syytteet, niin on kyllä mielestäni vähän fabrikoituja, vähän erikoisia tuota syytöksiä. Siis firma itse sanoo noudattavansa Euroopan unionin lainsäädäntöä näissä asioissa ja kokevat, että eivät, eivät he ole syyllistyneet huumekauppaan tai petoksiin tai kyberkiusaamiseen ja mitä kaikkea sinne on. Niin yleensä nämä laiton porno, huumekauppa ja muu äh, syvän – tumman internetin piirteet. Nämähän luetaan nämä syytekohdat aina siinä vaiheessa, kun halutaan kajota johonkin ja rajoittaa jonkun, jonkun vapauttaa, on se sitten kryptovaluutta tai mikä tahansa, niin pystytään aina mm. perustelemaan, että okei, okay, että täällä sitä vaan mälläillään. Ja se, sehän ei koskaan me pois muodista, että joka kertahan sä voitat moraalisen korkeamman tota, position sillä, että perustelet, että olemme huolissamme näistä kolmesta asiasta. No näinhän se on. Ja nyt se spekulaatio, mitä tässä vähän niin kuin on rakennettu, niin voisi olla sellainen, että Ranskalaiset on nyt vähän keksinyt nämä syyt, millä voidaan ottaa tämä Pavel Durov kiinni, koska hänellä on sellaista arvoa, mikä liittyy ehkä tiedustelukäyttöön. Ja tässä nyt voisi nähdä, että Ranska edustaa vähän laajempaakin sotilaallista liittoumaa. Kuka ties siihen voisi Yhdysvallatkin liittyä. Ja heidän tarkoitus olisi vähän niin kuin kiristää tältä pohatalta pääsy siihen telegram järjestelmää, jotta he näkisivät kaikki venäläisten viestit. Jos siellä kenraalit lähettelee toisilleen jotain koordinaatteja, niin se on äärimmäisen arvokasta sotilaallista dataa. Niin voisiko tässä olla semmoinen keissi, että, että tota, ei niin piitata siitä laista ja otetaan kiinni, vaan arvokas saalis ja sen jälkeen puristetaan. Niin, mä luulen, että meille ei ihan ehkä kaikkea nyt tässä Hesarin jutussa kerrota, että mitä on taustalla. Mutta sen sijaan on turha kuvitella, että Putinin Vlade kommunikoisi mukaan jollain naurettavalla Telegram-sovelluksella. Hänellä on äh, itse asiassa kommunikaatiota varten äh, ihan toisella tavalla järeä arsenaali. Hän kutsutaan bunkeripapaksi. Navalni kutsui hän tämän sillä tuota pilkkanimellä. Ja tuota, ehkä hän on niin veronen viihtyy siellä bunkkerissa ja ympäröi itsensä high-techillä, jonka laista ei muualla nähdä. Katsotaanpa ruudulla kuva tästä Putinin viestintäkeskuksesta. Nyt mä sanoisin, että pääsiäiset puhelimia on vitus. On ne kahdeksan puhelinta, kahdeksan Hänellä on siis enemmän puhelimia kuin tuollaisella hiuslakkaa hevipändin rumpalilla on pikkutomeja. Lisäksi hänellä on paperi ja kynä. Kyllä tässä ollaan nyt niinku perinteikkyyden äärellä. Tässä Koita tota nyt sitten jossain Telegramissa kräkätä. Tuota, Ei, Ei sai, se on. vaan muistaa itse, että mikä luuri piti nostaa missäkin vaiheessa, että siinä voi bunkkerissakin niin nopeasti alkaa pää pehmitä. Nyt en näe paljon, meillä on sekkoja jäljellä, mutta sanotaan nopeasti, että jos tämä nyt pitäisi paikkaansa ja toisi joku pääsy niihin venäläisten salaisiin sotilastietoihin, niin kyllä se saattaisi siellä rintamallakin sitten vähän näkyä, että siellä on varmaan pikkasen sekavat tunnelmat, jos se todella on luottanut tuohon sovellukseen. Niin just, ja tila kanava. Mä en nyt enää aio sanoa siitä tässä lähetyksessä, koska kuningas on kuollut. Kauan äläköö Riipisen kotimaiset liikelahjat riipisen.fi